Mutta sitten jos me mennään siihen kroppaan, niin sitten sen takia mä haluan, että sä oot täällä tänään, koska sit sä kuitenkin osaat paremmin sanoa, että mitä sulla tulee niin kuin ensimmäisenä mieleen, jos ajatellaan tämmöistä niin kuin perusaikuista ihmistä, on se nyt sitten 30-60 tai silloin edes niin väliä, nainen tai mies, niin sulla tulee varmaan heti mieleen jotain semmoisia asioita, mitkä siellä niin kuin yleisimmin ikään kuin on ehkä vinossa tai mitä ehkä ei osata tai mistä kannattaisi aloittaa. Tässä tulee jo monta kysymystä päällekkäin, että ala purkaa sitä vaan niin kuin susta tuntuu hyvältä. Joo, no tietysti se, että kun ihminen on tehty liikkumaan, siis kaikki mikä meissä on, niin hän palvelee sitä, että jokainen toiminta, mitä kehossa on, niin jos sitä lakataan käyttämästä, niin alkaa lähteä alamäki. Just. Ja nyt kun me ollaan tehty tästä yhteiskunnasta tämmöinen niin kuin helppo niin kuin liikkeen kannalta, niin me ollaan samaten iso karhunpalvelu siinä, että spontaani tapa elpyä, toipua on saanut niin kuin korvapuustin. Just. Ja se on tehnyt sen, että ihmiset hankkii itselleen istumalla töissä pitkiä päiviä, niin aika iso ongelmia, koska ei istumalla mikään parane. Ja kuitenkin yhteiskunta tehdään koko ajan mukavaksi, että voidaan istua enemmän ja pikkuhiljaa nämä pelikonsolit alkaa olla semmoisia niin maataisessa niin purkissa, mistä niin täällä voidaan niin makultaan pelata. Et niin se on niin aika erikoinen tämä suunta, mihin me ollaan menossa. Et sanotaan, että mä oon niin sitä ikäpolvea vielä, kun ei ollut mitään tämmöistä niin mukavuutta, niin kaikki vapaa-aika vietettiin, just niin kuin mä sanoin siinä, että pyörittiin tuon pitkin lumihankkeen ja tarvottiin, hiihdettiin, luisteltiin, pelattiin erilaisia pelejä, tehtiin yleisurheilua. Ja se mikä oli jännä, että me ei yhtään siihen aikaan sitä, että vanhemmat tai niin kuin valmennat olisi ohjannut meitä. Me kaikki itse ohjautuvia. Sen takia mä oon niin katsonut ilolla sitä, että miten nämä niin street dancerit, nämä breikkarit, jotka niin ne tekee sitä itse. Ei siellä tarjolla niin kuin iso aikuiskatras tuomaan, että nyt teidän pitää tehdä, näin me ollaan valmentajia. Vaan kyllä se lapsissa, mitä se spontaani haluaa tehdä ja keksiä ja oivaltaa, niin sehän pitää ne terveenä. Et nyt sitten kun meillä taas tullaan tämmöisiin suorituksellinen kilpaurheilu, mikä sinällään on kiinnostavaa jollakin tavalla, mutta kun se on aina tämmöistä aikuisvetosta. Aikuiset päättää lapsille, mikä on hyvä. Nyt tehdään näin ja sitten on tietyt tavoitteet. Ja se lapsen työhän on leikki. Niin, leikin kautta ja kokemisen kautta. Ja tavallaan se, mikä aikuiset pikkuhiljaa tajuu sen, että me tullaan takaisin aikuisenakin siihen leikin maailmaan, niin moni asia on paljon hauskempaa. Mä tunnen ison joukon erittäin menestyneitä urheilijoita, joka ainut niistä on sanonut samat sanat, että siinä päivänä, kun lakkaa olemasta hauskaa, mä lopetan. Ja se oli ihan sama, onko Suustelin Pia, joka on kilpapyöräilijä, tai Korjuksen Tapsa, joka heittää keihästä, tai Niemis Jarkko pelaa tennistä, niin se on aina sama, että siinä päivänä, kun ei ole hauskaa, mä lopetan. Ja ne hakee sitten koko ajan, mitä se onkin, niin se on sitä leikinomaisuutta. Vaikka treenataan kovaa, niin sieltä ei koskaan puutu se leikki. Ja tämä on tavallaan niin vähän huolestuttavaa, kun nuorisurheilusta hävii leikki. Just. Silloin, kun on vielä leikki-iässä. Ja se on vähän hirveän maailma. Niin, ja sehän se johtaa jotenkin aikuisuudessa vielä vähempään leikkiä. Niin, ja sitten mennään tiukkampi pois lisääntyy, kun mennään aikuisiksi. Ja sitten ihmetellään, että mistä nämä kaikki ongelmat tulee. Tämä on vähän niin kuin peffaiden mennään puuhun tällä hetkellä. Että sitten lähdetään hoitaa sitä, mikä on niin syntynyt. Että kyllä se, niin kuin se kysymykseen vielä, niin kyllähän se isot ongelmat tulee siitä, että se kuormittamattomuus tekee sen, että kudokset haurastuu, lihakset ei enää tue niveliin. Lihaksella on aika monta tehtävää. Ja yksi niistä on se, että sen pitää suojella tukea niveliin. Nivelet on ainutkertaisia. Ja jos ne rupeaa hajoamaan, niin sitten sun liikuntakyky alkaa menee. Ja jos kun sun liikuntakyky alkaa häviämään, sun itsenäisyys häviää. Eikö niin? Niin, aivan. Yhtäkkiä sä oot riippuvainen jostain välineistä tai jostain toista ihmisistä tai jostain systeemistä, apuvälineistä. Ja tietysti on hyvä, että ne, jotka tarvitsevat, niin on niitä. Mutta kun mietitään sitä, niin sitä, mistä se koko ketju lähtee, niin kyllä tämä on ihan hassu, että preventiiviseen medisiinaan pistetään niin ton verran rahaa ja hoitavan medisiinaan laitetaan näin paljon rahaa. Tätä tarkoittaa suomeksi niin ennaltaehkäisevään. Aivan, joo, siihen ei tarpeeksi niin panosteta. Niin, ei yksinkertaisesti. Että kuitenkin ihmetellään, että miksi terveyskulut kasvaa niin kauheasti. Niin, no sen takia ei sinne panna yhtään niin sinne ennaltaehkäisen puolelle niin yritystä. Ja sen takia tämmöiset niin ilmiöt, niin kuin sinäkin, jotka saat ihmiset liikkumaan, niin tämä on ihan valtava niin arvokasta koko yhteiskunnalle siinä, että on ihmisiä, kun jaksaa painaa. Sitten hei, uskokaa nyt, että te voitte tehdä itsellenne jotain.